Olemmeko me turvassa? No me ollaan sillä tavalla turvassa, että ensistään täytyy sitten ottaa aina huomioon, että sieltähän se hyökkäys yleensä on tullut sieltä idästä. Olen katsonut historiankirjoja minäkin. ei sitä voi mitenkään niin kuin sulkea pois, mutta täytyy hyökkäykseen olla joku syy. Siis eihän se nyt mikä tämmöinen huviretki on. Ja nyt ei tähän ole mitään niin kuin syytä. Oikeastaan on kolme syytä, miksi ei Venäjä niin kuin hyökkäisi Suomen suuntaan. Ensinnäkin se hyötyy tästä taloudellisesta suhteesta Suomeen. Siis meidän taloudet täytetään toisiaan. Ja toisekseen, niin ei Suomesta kohdistu minkäännäköistä uhkaa Venäjää vastaan. Sillä on tämmöinen suojavyöhyke, jonka se aikoinaan Pietari Suuri loi tuohon nykyiseen rajaan myöten niin kuin Pietarin suojaksi. Eikä se voi myöskään esimerkiksi tekastuja syytäkään niin kuin NATO-jäsenyyttä syyttää. Siis mä en tietenkään usko, että NATO mihinkään hyökkäisi, mutta siis Venäjähän on ilmoittanut, että NATO on niin kuin se vihollinen, niin ei ole tätäkään syytä. Ja sitten kolmannekseen, niin se on silloin hyvä kokemus siitä, että täällä tulee turpi. Ei se tänne kannata. Tämä on niin kova pähkinä, että tuskin se Stalinkaan olisi lähtenyt 39, jos se olisi tiennyt, millaiseen liriseen joutuu, kun se tänne hyökkää. Ja nyt se on kyllä heillä siellä muistissa varmasti aika syvällä, ja kyllä tämä alkaa olla viimeisiä maita, mihin ne hyökkää. Niin tuntuu siltä, että sä oot jotenkin saanut naiset aivan käsittämättömään raivon valtaa, että he tällaisia väitteitä sinusta levittävät. Niin missä menee, mitä sä oot itse tehnyt nyt sitten elämässä väärin, että sä oot ansainnut tällaisen kohtalon päästä tällaisiin teksteihin? Mä en kärsi niin kuin näistä kahdesta ex-vaiheista. Mä oon alun alkaa kärsinyt. Se oli niin kuin helpotus mulle, että se ero tuli. Ja mä olen molemmilta ottanut kotiavaimet silloin pois. Mutta mä oon rakastanut Saksan paimenkoiria aina, ja näiden erovyhtejen myötä mä joudun luopumaan Rambo-nimisestä koirasta, jota mä rakastin. Mä sain mun parhaalle ystävälle onneksi hevostallille hänet, jossa hän elää vieläkin. Rampon perään mä itkin eilen viimeksi. Näiden perään mä en ole itkenyt koskaan. Kyllä tää oli niin selvää peliä, että kyllä se katkeruus on siellä toisella puolella. Kyllä mä oon nauraskellut menemään tässä. Mä oon sanonut, että mä tarvii, tämmönen kundi ei tarvii välttämättä mitään muuta kuin auton avaimet ja etumatkaa. Viime vuosina on alkanut olemaan muotia tämmönen, että nimitellään ihmisiä narsistiksi. Ja nyt ei puhuta sellaisesta narsismista, mikä liittyy niin kuin oma itsensä ihailuun tai peilikuvan tuijottamiseen tai esiintymiseen tai näin, vaan sellaisesta narsismista, mikä on pahan suopaa, joka pyrkii manipuloimaan muita ihmisiä ja käyttämään niitä hyväkseen. Niin tällaisia analyysejä, tuossa kun on kaveriporukassakin, tuntuu, että jokaisella nelikymppisellä on joku kriisi, tai kaikki on enemmän tai vähemmän yössä, tämmöinen raajarikkojen valtakunta tämä nyt on. Niin siellä haetaan aina niin syyllinen ja sitten osoitetaan sormella, että toi on se, joka on se narsisti, joka ajatteli vain omaa etuaan. Kuinka vaarallinen tällaisen narsismin leiman etsiminen on jollekin ihmiselle? Muodikasta se ainakin on. On joo. Ja siitä on tullut tämmöinen hyvä haukkumasana siitä narsismista sen tarkemmin niin kuin miettimättä, että mitä sillä tarkoitetaan. Siis narsisteja on aina ollut, niitä on tälläkin hetkellä. Narsistit on myös usein sellaisia, jotka on aika hyvin pärjännyt meidän yhteiskunnassa, koska ne mennä porskuttaa välittämättä muista ja muiden oikeuksista tai niiden polkemisesta eteenpäin. Mutta se, että meistä kaikista nyt olisi jotenkin yhtäkkiä tullut kauhean narsisteja, niin en mä siihen usko. Ja sitten kun siitä on tullut tämmöinen haukkumasana, niin eihän se nyt kiva ole nimitellä kaveria selän takana sellaiseksi. Pystyykö psykologi erottamaan aidon narsistin sellaisesta, jota nyt vaan haukutaan narsistiksi? Ainakin testaamalla, kyllä. Miten narsismia testataan sitten? Siellä on siis esimerkiksi tämä MMPI-testi, josta me puhuttiin, niin sehän on tuollainen psykopatologiatesti. Meillä on myös muita psykopatologiatestejä. Mutta narsismi on kyllä niin kuin hankala häiriö psykologian alueella. Että sitä on esimerkiksi aika vaikea hoitaa ja aika immuuneja vaikkapa terapialle. Ja sen takia, kun ihminen tulee terapiaan, niin yksi syy testata potilas alussa saattaa olla esimerkiksi tämä, että epäilen, että olisiko tässä jotain narsistista oireilua taustalla, jolloin meidän ei kannata lähteä tähän valtavan kalliseen terapiasuhteeseen, että siitä ei ole niin paljon hyötyä.
Mitä sellaisia tunnusmerkkejä, nyt kun haluaa kotitestin tehdä tietysti, että onko narsistin kanssa? Nettihän on täynnä tällaisia 20 narsistin oiretta, mulla on niistä 19. Tai mikä Danin kappale olet? Niin, joo. Mä oon kesäkatu kuuma. Mikä siinä on tunnuksenomaista? Sanoit itse, että se on aina aika vaikea todeta. Mä oon käsittänyt, että jopa niinku kokeneet psykologit eivät sitä näe ennen kuin vasta niinku useiden sessioiden jälkeen. Joo, siinähän on juuri tämä, että narsisti on usein hirveän taitava manipuloimaan niinku sitä tilannetta, ja sitähän peitellään sitä. Mä en ole tämän alan asiantuntija, mä en ole kliinikko, mutta puhun nyt vasten parempaa tietoa, eli narsismin, se on aina kiva, joo. Narsismillahan on usein, se sisältö on tyhjä, siis sinä oot niinku persoonana tyhjä. Ja sitten sä luot semmoista roolia ja kuvaa ja oot parempi kuin muut ja pönkität ikään kuin sitä tyhjyyttä painamalla toisia alas, nostamalla itseäsi ylös. Kuulostaa tutulta. Joo, niin kun tämmöinen vahva kuori tulee siinä vastaan, niin siinä voi mennä monta tapaamiskertaa. Kirjassa aika sillä lailla sukkelaan sävyyn arvioitte tätä Suomen mahdollista palkka-armeijaa, että jos verrataan sitä vaikka nyt Hollantiin tai muihin tällaisiin, missä palkka-armeija on, niin se tarkoittaa sitä, että Suomessa olisi käytännössä 16 000 sotilasta, jotka toimisivat hyvinä oppaina hyökkääjälle, eli tätä tietä, tervetuloa. Niin, no se on tietysti, kun meillä on näin iso maa ja kuitenkin vaikka nyt teitäkin aika paljon parannettu, niin kyllä täällä kuitenkin on eksymisen vaara aika paha, että niin kuin tässä mielessä, niin kyllä niistä varmaan se nopeuttaisi, ettei niin kauan tarvitsisi kärsiä sitten sen hyökkäyksen aikana. Mutta se on selvää, ettei niitä mihinkään puolustamaan olisi siis tämmöistä tätä maata. Et täällä on esitetty aikaisemmin semmoisia epärealistisia lukuja siitä, paljonko se nyt olisi, mutta jos noudatetaan tätä eurooppalaista trendiä, joka on 0,3% väestöstä, niin se antaa suoraan sen 16 000. Et se on niinku vertailukelpoinen näihin. Ja hyvin verta, sanotaan nyt Liettua esimerkiksi, niin ne asetti tavoitteeksi 8500 ja sitten 5000 reserviä. Ja se Liettua nyt on väkiluultaan melkein meidän kokoinen. Niin eihän siis, ja se on ihan selvää, että nämä on suunnattu tähän kriisinhallintaan, ja siihen ne kyllä kelpaa. Ja kriisinhallintahommissa, ja yleensäkin silloin, jos voimaa viedään ulkomaille, niin siinä on tietysti ihan hyvä olla ammattisotilaita. Siihen ei voi siis niin kuin asevelvollisia lähettää. KHL ja raha, se on nyt aika paljonkin pinnalla ymmärrettävistä syistä, nimittäin siinähän ei ole bisneksen häivääkään. Ei. Yksi ainutkaan joukkue KHL:ssä ei tee edes nollatulosta, vaan rokelemäisiä tappioita. Risto Pakarinen, onko tässä nyt se vaara, että koko liiga kaatuu? Onhan se vaara. Tietenkin sitten pitää puhua, mikä on aikaperspektiivi. Ehkä se ei kaadu nyt tällä vuonna eikä ensi kaudella, mutta onhan se vaara siellä. Toisaalta pitää muistaa, että siis näiden suurten yritysten Gazprom ja näiden tuloksista, kun puhutaan, niin ne on sitten aina 100 kertaa isompi kuin minkään seurajoukkueen tai budjetit on, että nehän on kuitenkin ihan käsittämättömiä lukuja, ne tekee miljardit tuloksia, kun siinä missä NHL-joukkueet puhuu niin kuin miljoonista. Joo, se on varmasti ihan totta, mutta eikä sielläkään haluta heittää hyvää rahaa huonon perään loputtomiin. No ei ehkä loputtomiin, mutta siis nythän on kuitenkin niin, että presidentti Vladimir Putin on siis julkisesti ilmoittanut, että KHL oli hänen ideansa. Koska hän halusi luoda samanlaisen fiiliksen kuin 72, kun Kanada pelasi Neuvostoliittoa vastaan, ja jopa hänen vanhempansa, jotka eivät seuranneet jääkiekkoa, tunsi ne pelaajat ja eli siinä mukana. Niin, se on hyvä idis. Niin. Hyvä visio. Näin. Niin tavallaan silloin pitää miettiä se bisneksi, että me ajatellaan, että se bisnes ei voi toimia, mutta ehkä sitten ajattelee, että siinä on jotain muita arvoja sillä liigalla. Ja voihan silloin olla. Helposti, mutta siitä tulee vaan niin kovin paljon järkevämpää jatkaa jotain, jos se on... Totta kai, ja enkä mä nyt sitten, ehkä tämä nyt ei ole se malli, mitä mä lähtisin tekemään, että mä rupesin jääkiekkoliigaa perustamaan, mutta että tavallaan sitä voi yrittää ymmärtää niin päin, että kun usein siellä on takana just ne provinssit, oblastit siellä seuraajan taustalla ja muuta, että se on sitten vähän leipää ja sirkushuveja mentaliteetillä myös, mikä on myös tärkeää, että jos sä asut Magnitogorskissa, joka on teräskaupunkia, niin ehkä se metallurgi on sitten tosi tärkeä juttu siinä kaupungissa.